tänään meillä on tarkoitus tehdä maksimitreeni. Eli vedetään maksimitehoilla portaissa tässä näin. Ja tarkoitus kehittää nopeutta ja maksimikestävyyttä. Tää on hyvä treeni senkin takia, että tää vie sut vähän aikaa tehdä. Ja nyt mennään ihan täysillä ylös 3 sarjoissa 3-5 kertaa. Ja mä katson tästä mittarista, että mä menen tarpeeksi kovaa. All right. Eka 159. Ihan hyvin saatiin pikkasen sykettä ylös. Ei muuta kuin menoks vaan täysillä. Kaikki mitä lähtee. Pikkasen ehtii palautua tässä alastulossa. Noniin. Ja viimeinen vielä tähän sarjaan. 170 kun mä lähden. Noniin. Jäi kuudesta. Lähtee nyt. Eli on tärkeä palautella sillä tavalla, että saadaan niistä veroista kaikki irti. Ja mulla on maksimisyke on 200 paikkeilla, niin mä otan, että se putoo tonne 140. Ja sen jälkeen mä lähden seuraavaan sarjaan. No nyt on 140. Eiköhän mennä. Uusi sarja. Let's go! Tää oli loistava treeni. Perin 3 sarjaa ylös. Tehot oli ihan tapissa. Ja se oli siinä. Tämän päivän treeni. Sitten ei muuta kuin himaa, lepäile, nähdään.